Vem. Kom. Tack. Jubi. Stopp. Tomi, kädet nyrkissä Aapo. Älkää avaako niitä. Niin, perille vaan potkut. Rohkeasti Aapo päälle. Tomi, kädet nyrkissä. Noin, nyt se pitää Jusu fiksusti keksiä, miten sä saat pisteet, kun toinen on niin pian pieni. Pitää kaivaa sieltä alta. Hyvä Tomi, vedä vaan perille asti. Älä näpäytä, potkase kunnolla. Hyvällä spiritillä. Anssari. Noin Juus, vähän ylemmäs vaan. Ylemmäs pelit ne potkut. Se on hyvä asetti. Paha. Tomi, kädet nyrkkiin. Ja potkuja. Aapon kanssa. Niin, potki. Älä seis, potki. 3 minuuttia. Jusu terävää liikettä. Aapo, kädet nyrkkiin. Näpäkäy sinne käsien alle. Aappo, kädet nyrkissä. Siellä. Jaavi saa vielä kohta erää ohitse. Nyt puristetaan. Nyt pelitte siinä korkeammalle haet. Sekkaa vielä jäljellä. Yhden pisteen saat sieltä kaivettuu pelistä. Vem. Ja. Tack. Kuka on nappuloissa? 3 minuuttia edellä vielä. Tomi, kädet nyrkkiin. Älä yritä työntää isompaa, vaan liikut sivukulmaa pelistä ja sieltä teet. Me ollaan samalla kyydillä itse. Aappo, lähtö yhteen hyökkäystä. Useampi potku perään. Kymmenen Tori sekkaa vielä. puolella, potkase. Aina potku, kun jalka nousee. Tomi, potki. Älä päästä Aapoa hyökkäämään, hyökkää itse Tomi. Aika, Tomi, Hyökkää. Älä korjaa suojaa, vaan hyökkää. Tomi, potkuja. Kädet. Jonen. Kom. paha rankki on pelissä. Hyvä Tomi. Se oli hyvä. Varoitus. Tuomari, missä varoitus? Ei mitään alueelle. Tomi, älä heti peränny, vaan jatka päälle. Se on ottanut osumaan, niin jatka päälle. Lisää vähän. Pakoita se Aapo ulos ottelualueelta. Aapo kierrä. Tomi tulee päälle, niin kierrä ja vedä sieltä vapaaseen vatsaan. Tai selkään. Kova! Jubi. Stopp. Längen. Siinä 35. Tonttu. Tuomarille huutelu on yllättävän hauska.